No, tähän kysymykseen mä voisin vastata ainakin ehkä kahta kautta. Että me vihreissä ollaan kannatettu sitä, että ensimmäisen työntekijän palkkaamista helpotettaisiin sillä tavalla, että ne ensimmäisestä työntekijästä niin sivukulut olisivat alemmat kuin nykyisin ainakin jonkin määräajan. Koska valtaosa uusista, se on ehkä eri asia, mutta joka tapauksessa liittyy tähän, että voiko yksi ihminen työllistää toisen, niin se on osa sitä kokonaisuutta. Koska suurin osa uusista työpaikoista syntyy pieniin ja keskisuuriin yrityksiin. No sitten toinen, niin ehkä tämä kotitalousvähennyksen. Me ollaan kannatettu sitä, että ihmiset voisivat saada kotitalousvähennystä siitä, että teettää työn jo toisella henkilöllä, niin voisi saada nykyistä reilummin. Että se ehkä auttaisi tässä taantumatilanteessa meitä niin kuin työllistämään toisiamme. Mutta itse mä oon niin ajatellut myös sillä tavalla, että siinä pitäisi jonkinlaista progressiota noudattaa, että ettei käy niin, että sitten varakkailla tai hyvätuloisilla ihmisillä on paremmat mahdollisuudet vaikkapa ostaa itselleen hoivapalveluita kuin sitten toisilla. Et mä en halua myöskään niin kasvattaa eriarvoisuutta ihmisten välille tätä kautta. Paulalle ja sitten Pekalle. Hinnan lisäksi käsitykseni mukaan iso este sille, että tavallinen ihminen, Maija Meikäläinen, palkkaa toisen ihmisen, on se, että siinä on jonkun verran byrokratiaa. Me ajattelemme, että sitä on enemmänkin kuin mitä sitä on, mutta tätä järjestelyä pitäisi helpottaa niin, että olisi vain yksi paikka, vaikka se palkka.fi, niin kuin mikä on olemassa tälläkin hetkellä, johon minä ilmoittaisin, että olen maksanut Outille palkkaa 60 €. Ne ilmoittaisivat mulle paluupostissa, sähköpostissa, että kuinka paljon mun pitää vielä maksaa näitä sivukuluja, jotka mä maksan, ja sitten joku muu, eli tämmöinen tietokoneohjelma hoitaa ne oikean määrän palkkaa Outille, oikean määrän verottajalle, oikean määrän työttömyysvakuutukseen, oikean määrän työeläkevakuutukseen ja oikean määrän myöskin lakisääteiseen pakolliseen vakuutukseen. Tätä on pyritty helpottamaan, mutta pitäisi olla vielä niin kuin yhden osoitteen päässä, mutta ei se onneksi ihan niin vaikeaa enää ole, mitä se joskus takavuosina on ollut. Vastaisin kyllä pitäisi. Mä ymmärrän tämän nimenomaan niin, että kahden yksittäisen ihmisen välillä pitäisi voida luoda ihan virallisesti tällaisia työsuhteita. Silloin puhutaan todellista mikroyrittämisestä, se on selvä. Ja kyllähän meillä byrokratia on tässäkin asiassa ihan ilman muuten suurin este. Ja nythän kaikki tämän tyyppinen, jos mä ymmärsin ihan oikein kysymyksen, tämän tyyppinen työn ja palvelujen vaihto tapahtuu pitkälti oravan nahkakauppaperiaatteella. Voisin kuvitella, että tästä verottajakin kiinnostuisi, jos tämmöisestä kahden ihmisen välisestä työpalvelujen vaihdosta voitaisiin tehdä jotenkin ihan virallista. Osaamista ja halua tehdä tämän tyyppistä hommaa on varmaan paljon. Siinä on monta tärkeää kysymystä. Otetaan ensimmäisenä tämä, että kuka haluaa, että koko Suomi pidetään asuttuna, nostaa kätensä ylös nyt. Johanna ainoana ei nosta kättänsä. Otetaan hyvin lyhyt kierros, 20 sekunnin perustelu. Mikä on teidän näkemyksenne tästä koko Suomen miehittämisestä? Ei miehittää on todellakin väärä termi tässä. Mä olen edellisessä keskustelussa. Nyt olemme miehittäneet. Ei. Väestön alueellinen sijoittuminen. Ole hyvä. No meidän näkemys on se, että ihmisiä voi niin kuin pakko suunnata mihinkään, mutta me vihreät halutaan, että kaikkialla Suomessa olisi kuitenkin asumisen ja elämisen mahdollisuudet. Ja yksi meidän niin kuin konkreettisista keinoista tähän on nimenomaan se, että me kannatetaan kotimaista hajautettua uusiutuvaa energiaa ja siihen panostamista. Se loisi työpaikkoja, pysyviä työpaikkoja kaikkialle Suomeen. Toisin kuin tämä ydinenergiaratkaisu, joita isot puolueet kannattaa. Sehän työllistää vain muutamia tuhansia ihmisiä yhdelle paikkakunnalle lähinnä rakennusaikana. Mutta Suomen tulevaisuus on bioenergiassa, uusiutuvassa energiassa. Sillä me saadaan elinvoimaa ja työpaikkoja kaikkialle Suomeen. Jag tycker att vi går på ett väg att när man bor i Finland, det finns ju inte rättvist på de här basserviserna. Alla vill komma till hushållsregionerna. Jag skulle vilja själv bo i Närpes, men man måste skapa en attraktion att bo där. Så den måste man jobba för. Aivan samaa mieltä Outin kanssa. Ja ehdottomasti Suomi pitää asuttuna ja ihmisellä on yksilön vapaus. Ja tulee olla vapaus päättää, missä asuu ja miten asuu. Ja myös tämä uusiutuva energia, joka työllistäisi myös ympäri Suomea.
Joo, tässä on tietenkin ideologisia eroja puolueiden välillä tietystä syistä johtuen, mutta henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että Suomi voidaan pitää asuttuna ja ne edellytykset valtion pitää taata. Mutta se, että ruvetaan jotenkin ehdoin tahdoin väkisin vääntämään, niin kyllä me saadaan ne verorahat siihen kulutettua. Sellainen asia, että kun tämmöinen internetteknologia kehittyy, niin tämä tietysti mahdollistaa sen, että palvelut voidaan tavoittaa helpommin ja sitten myöskin työnteko voi olla muuallakin mahdollista tai onkin mahdollista kuin vaan sitten keskuksissa. Jos Suomi halutaan pitää asuttuna, niin silloin tarvitaan laaja julkinen palveluverkko, koska se tuo yllättävän paljon työpaikkoja myöskin niille alueille, joilla niitä muuten ei ole. Ja tämän palveluverkon harventaminen on johtanut tilanteeseen, jossa kasvukeskuksiin hiljalleen ihmiset valuu. Toinen on koulutusverkko. Jos meiltä lakkautetaan noita pienimpiä maakuntayliopistoja, niin on ihan varmaa, että sinne alueelle ei kovin paljon niin korkean osaamisen työpaikkoja kyllä synny. Se yliopistoverkko ja korkeakouluverkko on aika tärkeä. Tuotannon hajauttamisessa komppaan vielä vihreitä, että energiantuotanto on yksi sellainen alue. Toinen on sitten tämä uusi teknologia, mutta se vaatii laajakaista verkon tänne Suomeen ja se pitäisi julkisin varoin käytännössä rahoittaa. Itse olen alueelta, jossa 10 vuotta kesti, että saatiin Kirkonkylältä meille asti se 2 megan yhteys. Ymmärrätte jokainen, ettei sillä paljon etätöitä tehdä. Eli siis se on julkinen investointi, joka tarvitaan, jotta siellä voidaan käytännössä asua ja elää ja tehdä töitä. Ja Johannalla oli ainoa, jolla jäi käsi alas. Mitä tämä tarkoittaa? No se johtuu ehkä siitä, että kun tässä käytti pitää asuttuna, niin näin juristina silloin mä oletan, että pidetään asuttuna, että se on niin kuin joku tavoite. Se on ihan niin, mutta sillä tavalla toki, että täytyy olla edellytykset siihen, jos ihmiset itse haluaa asua tietenkin niin kuin omalla kotipaikallaan, eli juuri näillä edellä mainituilla keinoilla me voidaan pitää Suomi elinvoimaisena myöskin niin kuin muualla. Enkä myöskään, kun Hilkalla oli toinen kysymys, että halutaanko me kaikki tänne pääkaupunkiseudulle, niin en myöskään ole sitä mieltä, että ihmisten pitäisi tänne kaikkien muuttaa. Eli kyllä varmaan nämä uudet teknologiaratkaisut mahdollistaa etätöiden tekemisen muuallakin ja ehdottomasti siltä kannalta, että jos ihmisillä on halukkuutta, mutta ei mun mielestä pidä eikä pidä lähteä siitä, että me parhaiten tiedämme tai me verovaroilla luomme sellaisen yhteiskunnan, että ollaan niin kuin pohjoisesta etelään niin kuin yhtä lailla asutettu. Et se oli ehkä tämä, miksi mä en jätin tämän käden nostamatta. Työn, toimeentulon ja elämisen edellytykset pitää olla eri puolilla maata ja se edellyttää juuri niin kuin tässä on sanottu kattavaa infrastruktuuria, siis teitä ja tietoliikenneyhteyksiä, kattavia palveluita ja myöskin kattavaa koulutusta. Ja Helsinki kasvaa tulevaisuudessakin, mutta meidän helsinkiläisen etu on, että se kasvaa maltillisella tahdilla, jolloin myöskin me pystytään täällä niin kuin vastaamaan omilla palveluilla siihen väestön kasvuun. Joo, eli viittasin tuossa kyllä, ja ihan sillä perusteella, että todella meidän kannattaa, tai Suomi kannattaa asuttaa mahdollisimman paljon koko maata. Aluepolitiikalla siihen pyritään ja pystytäänkin jollain tavalla vaikuttaa, mutta tällä hetkellä niin kun rahat ovat loppuvaltiolla, niin ei ehkä nyt ihan kiireellisin vaihtoehto ole, mutta jossain vaiheessa. Tämä on tosi ihmeellistä, että joutuu tämä painovoimasta vai mistä, että kaikki tippuu tänne Etelä-Suomeen, Helsingin alueelle. Ja ei mitenkään hyvä asia. Koko Suomi on järkevää pitää asuttuna, koko Suomea pitää puolustaa. Joo, lähtisi siitä, että pidetään Suomi asuttuna jatkossakin. Voisi tänne Keliposkassa heittää, että duunataan vaikka Jyväskylästä Suomen pääkaupunki, niin ehkä tämä muuttoliikenne vähän rauhoittuu. Ehkä tämä energiamuodot voisi olla yksi työllistävä vaikutus ja lähdetään siitä. Koko Suomi tulee pitää asuttuna ja se, että ei meillä tuossa Kulosaaressa yhtään lehmää ole lypsymässä maitoa, niin kyllä sitä maaseutuakin meillä tarvitaan. Ja Lapissa on porotaloutta, niin yhtään poroakaan en ole täällä Kehä Kolmosen sisäpuolella nähnyt, kun jonkun kauppakeskuksen edessä jouluaikaa tai pakastealtaassa. Pääkaupunkiseudulle perustaa metropolihallinto. Kuka kannattaa? Eli... Mulla olisi tähän vastaus. Ei haluta leikkiä. Okei, Helsingin kanssa ei haluta leikkiä vai? Outi, Juhanna ja Paula kannattivat. Sitten oman tunnon kysymyksiä. Mä en tiedä, onko tämä nyt niin kuin kaikkein oleellisin, mutta mä väitän, että osalle äänestäjistä on varmaan niin
tärkeä tieto siinä vaiheessa, kun kopissa numeroon lankettiin piirretään. Sukupuolineutraali avioliitto ei mennyt kansalaisaloite läpi, niin tehdään toisinpäin. Kuinka moni teistä vastustaa sitä, että samaa sukupuolta olevat saa mennä naimisiin? Kiitos. Sitten tämmöisiä vähän ehkä niin, ei niin kuohuttavia, mutta tuli mieleen tällaiset kaupan rajoitukset. Viinit ruokakauppoihin, käsi ylös, ketkä kannattaa. Entäs sitten käsikauppalääkkeet, siis ilman reseptiä myytävät lääkkeet, myös maitokauppaan. Käsi ylös, kenen mielestä hyvä ajatus. Buranat ja semmoiset. Okei, tästäkin tulisi varmaan se tunnin keskustelu. Sitten mä lupasin naapurin Janille, joka on niin, puolustuskysymyksissä hyvin valveutunut herrasmies. Suomi on allekirjoittanut Ottawan sopimuksen, eli vuoden loppuun mennessä varastossa olleet 1 miljoona jalkaväkimiinaa pitäisi olla tuhottu, ja puolet jo ilmeisesti on. Mutta meillä on sitä itärajaa aika pitkälti. Ja mä lupasin tosiaan, että tämän kysymyksen teille esitän. Kenen mielestä maamiinat pitäisi saada takaisin? Petteri, Juhani, Pekka ja Tuula. Kiitos. Mutta nyt on oikeasti kello 8 ja lämpimät kiitokset teille ehdokkaat. Mulla oli hieno kohottava loppupuheenvuoro, että te olette rohkeita suomalaisia. Että mä en ole välttämättä samaa mieltä yhdenkään teidän kanssa, mutta on ollut suuri kunnia olla nyt tenttaamassa teitä täällä, koska ilman teidän ehdokkaiden paljoutta ei tämä kansanvalta toimisi, eli onnea matkaan. Ja kiitoksia. Hyvä yleisö.